Moikka kaikille! Muistakaa tilata tämän kanava, laittaa kanava tilaukseen, niin että missä on tulevia kontakteja. Ja meillä on vielä Mila ja Ainikka. Säkin varmaan haluat. Oota, mä haen sulle. Zoomaa sen naamaa. Elikkä mitä me tänään kuvataan? 24H, missä muualla kuin huoneessa. Siis eikö se ollut sängyssä? Ei kun huoneessa. Sängyssä. Huoneessa. Sängyssä. Huoneessa. Kaikki äänestää sängyssä. Älä huijaa. Ja kuvaajana toimii sama mikä aina. Vielä. Mä en kerro mun nimeä. Te voitte kuulla mun äänen, mutta mun nimeä, että sä tiedät. Ai niin, nyt me saadaan kerätä kaikki semmoiset asiat, mitä me halutaan. Mä toivottavasti vaan itse asiassa juon loppuun. Ja mä voin hakea sulle ihan milloin vaan juotavaksi ne loppuu. Joo. Aina vaan silloin, jos ne loppuu, en muuten. Tai mä en voi mennä kylmentämään tai tälleen. No Mila ja Reinikka, otatko sä jotain tähän? Minä otan tähän videoon. Jos tulee tylsä, niin mitäköhän muuta kuin... Tuonko mä Nintendo Switchin tänne? Joo, Nintendo ja läppäri tuo. Selvä. Paitsi voit mä sitten olla. No nähdäänkö? Missä tietokone on? En mä tiedä, mutta tuo on nyt se Nintendo. Missä Nintendo? Sun huoneessa. No niin, jos minä hakemaan asioita. Cameraman voi olla joskus ilkeä ja ottaa teiltä yhden esineen pois. Niin, mutta älä kiistata. Kyllä mä voin ottaa ihan mitä vaan virikkeitä. Enää 30 minuuttia. Puoli tuntia. Noniin, mikä on mä annan teille haasteita. Teidän pitää hankkia. Teidän pitää huutaa. Ahvenan lintu. Ahvenan lintu! Ahvenan lintu! Okei, se oli helppo. What's up, please? Milla ja haaste alkoi jo. Niin, jalat pois maasta. No, sä voit ottaa sen jalalla. Mikä mun nimi on? Ei mikään, ei kukaan tiedä. Oi, ei jos on maahan. Voin ottaa. Asu. Mene sinne päin. Mä vähän autoin. Vinku, viittikö sä please vähän? Voitko sä kuvaaja ottaa nää please nää leikat pois ja laittaa tuohon maahan? Näin. Please. Okei, sit mä työnnän nää. Kattokaa minkä mä laitan mun face. No face, no case. Kuva ei näe sun face mieliksi. Ja jossain kohtaa no face, no case, kuka enää mun facea. Kukaan ei tiedä mun nimeä. Jeela alkava. Eihän oo. Ottakaa kommenteihin. Ai niin, mä en katso loppukäytäimiä, mutta kuitenkin käyttäkää kommenteissa nimipaikkaukset. Mikä mun nimi voisi olla? Vinku, miksi sä kuvaa meitä? Miksi sä kuvaa kyllä maata? Niin, mikä mun nimi voisi olla? Niin kun sen kuvaajan nimi on Vinkku. Eihän oo. On kuvaajan nimi on Vinkku, mutta sen oikea nimi. Ei tiedetä. Ei kukaan tiedä. Älä ota näitä koko ajan pois, kun nää voi löystyä ja sitten voi lähteä vaan näin. Okei. Mut niin, kuitenkin.
Mun kuvaajan nimi on Vinkku, mutta laittakaa arvauksia, mikä mun oikea nimi on. Ja laittakaa peukut pystyyn. Ja laittakaa subscribe. Mä sanoin, että te missä muuten tulevaa Ettei missään muuten kuin tulevaa kontenttia. Minkä takia se koko ajan kuvaat lattiaa? Mila ja... Eikö teidän pitäisi osallistua haasteisiin? Mikä haaste on? Teidän pitää osua tuohon lamppuun ilman, että osutte maahan. Nyt jos mulla olisi se iso sänky, niin olisi ollut helppoa. No ei pallo. Kertokaa teidän iät. 8. 29. Niin 2 kuukauden päästä. Syyskuun toka päivä. Kattokaa kosken. Ne on syyskuun toka päivä, eli 29. päivä. Voi pistää tänne kommentteihin se uusimpaa videota jonnekin, että hyvää syntymäpäivää. Sitten syyskuun vikapäivä. Toka vika. Toka vika. 28. 29. No, mitäs te teette? Mitä te teette? Mitäs tässä teen? Mitäs tässä mäkin teen? Pelaan. Ja susta tulisi tulla kuuluisa siitä sanasta. Mitäs tässä teen? Ai niin mä... Oota. Osaan. Joo. No niin. Ja siis meillä on teille surprise. Jeminalle tulee siis ihan oma. Eli Toija. Ja uusi introlla. Ja yleensä mun videot on vaan semmosia kakkavideoita. Jos Niin se... se on introlla. No, ei Bakpallakaan introa. Niin, mut kuitenkin sillä on paremmat videot kuin mulla. Siis tää lapsi, se kattoo liikaa Bakbaa. Bakba on hyvä. Kommentoikaa alas, onks lakko teidän mielestä hyvä vai Bakba? Mä tykkään kyllä molemmista. Mä tykkään ne Bakba. Mä Lakko. laitan kyllä kummatkin myös itsekin. Ja nyt mun pitää taas saada tämä. Se minä teki sen. Melkein. Osu maahan. Ja siis mä unohdin No niin, mennään katsomaan noitten kauan. Voiko sä Vinkku antaa tuon kieljan mulle? Hyvin toteutettu. Mitä? Tuo kieljan, Akuankka. Akuankka! Tuolta! En viedä. Sun takaa! Mitäs tässä tekisin? Tää on periaatteessa mun. Ei oo! Mitä? Mä sain sen. Keneltä? Silloin kun me käytiin tapaamisessa jossain. Sain sen silloin. Koska nämä vastaukset, mitä me ollaan saatu tässä videossa, on tosi huolestuttavia. Me ollaan saatu kuvia ja ollaan saatu melkein niinku kaikenlaista. Ja tää oli Warner Bros on ihan sillä kun hyvä. katsotaan näitä videoita. Lataaks tää jos mä menen Vinkkuvat toi YouTubeen? Ei. Ollaan kuvattu ja Meidän katsoa Warner Brosia. jos teillä on sisaruksia Siis, saaks mä kertoa, oottakaa laitan tän pausille? Siis tää tekee sellaisen video, että näiden 13-vuotias siskone esittää sitä ja tekstailee kaikille miehille. Se on niiden kaverin tyttöystävä, joka esittää 13-vuotias, ja se pyytää kuvia. Ne esittää 13-vuotiaita tyttöjä ja katsotaan, miten ihmiset laittaa niille viestejä. Niin. Eli kokeilee ihmisiä, onko ne pervoja. Tossa on niinku otsikko. Joo. saa yhteystiedot näin vaan, ja sä voit jutella niiden kanssa, ei haittaa mistä päin se koko henkilö on. Sä voit jutella sen kanssa internetissä. Että oikeasti mä suosittelen sillä lailla, että kattokaa toistenne perään, ja jos teillä on niinku lapsia, niin kattokaa oikeasti teidän lapsenne puhelimet, että kenen kanssa juttelee. Ja olkaa vähän semmosia, että avoimia toisille, niin puhukaa asioista, kertokaa teidän vanhemmille asioista, koska oikeasti tää on tosi tärkeä aihe, mistä me tänään käsitellään. Pitää aloittaa tää video alusta. Jokaisesta Sun pitää pitää tälleen sitä kameraa. No, eikö mennä vaan suoraan videon pariin? Elikkäs me otettiin tää prosessi silleen, että me laitettiin sivustoon nimeltä randomi.fi semmonen ilmoitus, että olen tällainen mukava tyttö, joka etsii seuraa sekä uusia kavereita. Eniten kiinnostunut pojista, joten pojat laittakaa viestiä. Vain
omat ikäiset. Muuhun voi ottaa yhteyttä Kikissä ja myös Instagramissa. Ollaan tehty tää ilmoitus 13-vuotiaana tyttönä. Ja me käytettiin tässä, kun me tehtiin tätä ilmoitusta, niin me käytettiin meidän ystävän kuvaa, joka on täysi-ikäinen. Ihan hänen luvillaan saatiin käyttää hänen kuvia tuossa random.fi-sivusta. Meidän ihan ensimmäinen viesti alkoi sillain, että me laitettiin moi! Ja sitten me vastattiin ihan moi takaisin. Ja sitten se laittoi, että mitäs kuuluu? Seksikäs? Kysymysmerkki. Ei joo. Tässä kohtaa me katsottiin vähän silleen wow. Nyt näyttää kyllä aika vanhukselta tämä ihminen. Ja miksi se tekstailee 13-vuotiaalle tolleen? Se laittoi heti perään, että mikä on sun max-ikä? Kysymysmerkki. Sitten me laitettiin, että hyvää kuuluu, mitäs sulle? Ja sitten me laitettiin, riippuu ihan seurasta. Ja sitten se laittoi meille, että ihan jees, miten se riippuu seurasta? Kelpasko tälläin vanhempi mies? Tossa vaiheessa me oltiin silleen, että wow. Meillä ei ole kameraa tai mitään, että nyt pääsee näkemään meidän live-reaktiot. Mutta te pääsette vähän live-reaktiot, kun me saadaan kamera käyttöön. Arvatkaa mitä tapahtuu häviällä. Ei kai se laitaksi. Saa rangaistuksia. Arvatkaa minkä. Pitää joskus hypätä jälkeen ja vaatteet päällä. Ei vaan, ne mä saan päättää. Ja sitten me laitettiin Tai niinku, laittakaa kommentteihin sit, mikä rangaistus tulee. Aha, kysymysmerkki. Ja me vastattiin tohon, että no, ei oo. Ja nyt seuraavat klipit on heti kun me saatiin kamera käyttöön ja päästiin kuvaamaan, niin te näette seuraavissa klipissä meidän live-reaktiot. Siis me oltiin äsken mun himassa. Me tultiin nyt autoon, kun tää meidän kamera oli autossa. Ja tässä ajassa me ollaan saatu lisää viestejä. Me ollaan koko ajan keskustelemassa niinku... Nyt tää laittoi viestiä, että mistä päin oot, ja mä laitan sillä Voinko sä koko ajan kattoo aina päikkunasta? Mitä äsken tapahtui? Se läjähti. Tossa ikkunasta. Kuulitteko tekin tuon pamauksen? Minkä pamauksen? Tuo kuuluu Joo, pamauksen. kello mitä Antoni tekee. Se ampuu tuolla ilmaa. Tuolla pihalla. Oikeesti. Joo. Antoni, et enää! Sano sille. Sotolat! Oh. Tuu äkkiä papo. Äkkiä papo. Se mä sitten kuvaan ja tytöillä. Voi meillä oli niin kiva, että kun sä olit poissa, me istuttiin tuolla huoneessa. Onko se Antoni antamassa? Ei ollut. Pistikö se missä on joku yleistä vai? Mä astuin sanokin mahdollisimman oikeesti. Sitä lasketaan. mistä se päähän tulee, että mä juttelen 13-vuotiaan. Minkä takia se haluaisi jutella 13-vuotiaan kanssa? Tää on niin outo. Se laittoi aika lähellä siinä. Herää! Voitteko te katsoa mautonta? Se on niin hyvä. Se teki olla sellaisia seksivideoita. Kuka? Mauton. Ei tee. Tekee. Ei tee. Se tekee joskus kertoo semmosista raiskareista. Niin ja joskus se kertoo noloinkin juttuja, mistä tehdään. Mitä tuolla tapahtuu? Rinkku, voiko sä please katsoa tosta ikkunasta? Mitä siinä tapahtuu? Siellä on joku pamaus. Mikä? Mä oon nopea pautsi. Ei kai se lasketa. Lasketaan. Eikä saa käyttää tyynyä. Miksi? No mä Älä pääsen mene nyt, älä mene. Vessa-aika on 30 sekuntia. Onks ykkönen vai kakkonen? En mä vessanta. Sitten. Alkaa. Kuka kysyi, että oli teidän äitis? Portti on kohta se ladalla. Kohta ei ole enää tylsää. 17 minua. Katsotaanko tälleen päin? Onko Slenderman? Ai niin mä en saa käyttää tyynyä sillä, että mä pystyn. Voinko mä käyttää tyynyä sillä, että mä laitan mun jalat niihin? Joo. Koska sitä ei lasketa maaksi. Tänään Jep. on top 5 video. Julkaisin viime top 5 videon marraskuussa. Joo, taisi olla marraskuussa. Joo, man. Tässä vihdoin ja viimein on. Eli tänään puhutaan urbaaneista legendoista, myyteistä. Kyllä te tiedätte mistä puhun. Kirjoita tuohon kommenttiin, mikä asia sulle tulee
Tuu, me katsotaan näitä. Tulee sana urbaani legenda vastaan. Mulla tulee heti ensimmäiseksi isojalka tai Bigfoot, Sasquatch. Jos sä haluat lisää top 5 videoita, muista videolle. No niin, muistakaa tilata mauttoman kanava. Niin kuin nyt. Jopa meidänkin kanava. Joo, ja meidän kanava. Ihan ekana. Meidän kanava aikana. Henkilö, jonka mainitsin jo alussa. Bigfoot, Sasquatch, isojalka. Millä nimellä sä ikin haluat tätä kaveria kutsua? Tän kaverin pituus on noin 2 metristä 3 metriin. Ja paino on noin 100-200 kiloa kaikkien havaintojen mukaan. Niin tässä on suunnilleen keskiarvot. Ja tätä kaveria on havaittu Jenkeissä eli USAssa tuhansia kertoja. Tosi moni on ottanut siitä myös videoita. Osa niistä on todistettu fakeiksi, väärennöksiksi. Ja et ne ei ole todellakaan ollut aitoja. Ja osa näistä on todellakin näyttänyt aidoilta. Tästä rullaa kuvia teille. Te voitte päättää mikä on aito teidän mielestä, mikä on photoshopattu ja mikä on ihminen apinapuku päällä. Te saatte päättää ihan itse. Kaikista eniten näitä havaintoja on tehty länsirannikolla, eli Kalifornian puolella, USAssa ja koko länsirannikon mitalta Kanadaan asti. Ja tässä on teille viimeisin video vuodelta 2016. Tää on tällainen kuin Eagle Cam, eli kotka-kamera niin sanotusti, jolla kuvataan kotkan pesää. Ja siellä sivussa tapahtuu jotain odottamatonta ja ehkä jopa outoa. Katsotaan tää video ja te saatte itse päättää mitä te ootte mieltä. Onko tää aito isojalka vai onko tää joku ihan muu? Mennään. Ai Fortti. Se on kohta 1000 minuuttia. Me ollaan oltu tässä semmosia 16 minuuttia. 16 vasta. Joo, ja teidän pitäisi, te pääsette vasta huomenna. Miten me päästään syömään? Ai niin, me palvellaan. Hyvä poika. Onneksi Vinkku palvelee meitä. Hän palvelee. Miten me saadaan ruokaa? Meidän pitää pidättää tämän. Entä jos meillä ei ole vessa? 2. 30 sekuntia. Entä jos No 2 minuuttia. 2 minuuttia vaan? Tai 5 minuuttia. Oho. Ja mä vartsan siinä. Raymond Robinson. Mitä sä lausit? Joo, tolle. Voitteko se sanoa, kun 3 minuuttia on mennyt? Ja meillä vähän aikaa loppuu. 3. 13 minuuttia. Eli tää Raymond loukkaantui 9 Ja mä menen hetkeksi nukkuu. Paljon kello on? jos meni kymmeniä tuhansia